Tää on ihan vitun ihan. I'm loving it. Vittu oikeesti. Now I'm serious. I got on a mask. I left. Oh yeah. Oh god. Mitä vittu?
naarmuritkin paskaksi vittu. Kaikki tappaamaan. Joo, työnnä se perseeseen se vittu konepistollisen. Ah niin, vihdoinkin vika vitun elementti. Jumalauta. Olen iloinen. Heavily guarded, huh? Here comes trouble! Here's Johnny! Etteikö olisi heavily guarded? Mutta olisin odottanut kyllä enemmän. Ai vittu, onks mulla vielä noin pitkä matka? Ai vittu, tästä tulee kiva. Hei, kato armoria. Ja ihan saatanasta siinä panoksia. Olisikin musta tuntuu, että tää ei hyvä asia.